taistelemaan autocrossin kahdessa tarjolla olevasta finaalipaikasta. Hyvät ystävät, autocrossin B-finaali. Korhonen Hietamäki, kakkosrivi Mäkinen Kallio, sitten takarivi Suppo ja Pelt 5 sekunnin taulu näytetty. Ja se ryttää sivuun ja ryttää kauas. Ja sitten mennään. Mäkinen lähtee välistä hyvin. Hietamäki, Korhonen, mennään kolme sinne. Ja sitten Hietamäki kärkeen, Korhonen, Suppo löytää jostain hyvän reijän. Ja nousee kolmospaikalle. Mäkinen joutuu tyytymään siihen nelospaikkaan. Ja sitten kadotaan tuonne penkan taakse ja sieltä loikitaan esiin. Ja Riku Hietamäki, nyt on Nivalan verta kärjessä. Korhonen kakkospaikalla, Suppo. Ja Mäkinen jättää jälleen pienen reijän sinne. Kaikki kunnossa siellä. Ja näin sieltä Jesse Kallio poimii ja nousee vitos paikalle. Ja sitten taas ruvetaan tekemään näitä. On repinyt jo eroa ja Suppo raivoa. Korhonen Suppo. Ja Suppo menee ohi heittämällä. Kyllä on Mika-Suppo myös tullut tälle kaudelle kova piipussa. Ja sitten nostaa ylämäkeen Korhonen Suppo. Ja sinne mentiin kyllä sellaisessa synttyrässä, että saapa nähdä kuinka sieltä tullaan. Korhonen on mennyt takaisin ohi. Ja sitten jättää Suppo pienen reijän. Ja Pelt iskee välittömästi. Täytyy sanoa, että kyllä mielestäni siinä Mäkisen vauhdissa on jotain pientä, siinä on jotain pientä hiomista, aivan ei ole sitä mitään. Yeah.